for this year. The legend that is Owen Poyer. What a stage. Everybody loves it. Fans, drivers, co-drivers. One of the best spectacles in the World Rally Championship. Kato, kato. Kukas täällä on parkissa? Moro. Kato. Moi. Mä oon vähän hukassa. Pitäis tonne Ounin pohjaa löytää. Mut sehän on teille vähän tutumpi. No et sä kovin kaukana oo. Tästä Rapsulan tietä kun jatkaa, niin tuttee risteykseen ja siinä on Oksikulmantie, niin aika sit helppoa. Sä oot vanhalla Ounin pohjalla. Mulla olisikin teille vielä tällä yksi jaha, tehtävä. Taas tehtävä Jyväskylässä. Hankkiutukaa kakaristoon ja etsikää seuraava tehtävä. No niin, lähdetään mene. Lähdetään mene. Mä lähden teille kuskeksi. Okei, okay, no niin. Hyvä. 5, 4, 3, 2, 1 ja mennään. Mut sanoitko sä Sami, että täällä oli aleni paikka tällä tiellä? Joo, missä S4 kanssa. Tässäkö itse asiassa ajattu ulos tässä näin? Siis tässä näin? Katsotaan tämmönen tosi pitkä kirraa tänne lopussa. Niin tässä on ajattu ulos. Mennäänkö me suoraan vasemmalle tästä? Vasemmalle. Ai vasemmalle. Tähän tuli nuotti myöhässä. Sami tosiaan löydettiin lähdöstä sopivasti ihmettelemässä siinä, että missä on Ounin pohja. Ja me näytettiin sitten Samille tuota vähän loppua tässä. Että mistä pitää vetää. Tässä nyt lähestytään sitä, hei sitä alenin paikkaa. Tähän se sitten kaatuu. On tässä toki muutkin kaatanut, mutta... Okei. Okay. Ei tämä nyt näin päin pidä mennä, että mä kerron teille näin juttu. Joo, ei kyllä kato tuota. Me ei olla niin rallihörhöjä. Me ei olla niin hörhöjä, joo. Näistä tiedetä mitä. Ja mulla sattui olemaan puhelimessani, kun olin lähettänyt just yhdelle kysyjälle Ounin nuotit vuodelta 2007. Olisiko tää nyt sit vaseri jouhee 7 ja vaseri miinus kirraa? Katsotaan. Oltaisiko me siinä kohdassa? Mitä sanot, oikein täys? 150. Se ei ehkä ihan stemmaa se mun matka, mutta... Pajari ajoi niiden mukaan sitten. Vähän se pudisteli päätään, mutta tota... Oikein eri ehkä helppoa sit kaasupohjassa. Ihan vaan tiedoksi. Joo, ei täällä nostella tämmösiä ehkä helppo. Ja vasen täys 8 ja oikee täys. Ja oikein eri helppo sisältä. Tämäkin menee helppo täytenä, siis ei nosteta. Kyllä me ollaan niillä löytynyt. Kyllä me ollaan pärjätty noin. Nyppy vasen eri yli nypyn sisältä, 7. Mikä nuotti tää? Nyppy. 7 oli matkaa, se on toi nyppy. Okay. Nyppy. Miten sisältä se teidän sisältä on? Kyllä se voi olla, että puoli autoa menee välillä. Koska katoppa tässä. Mielestäni tässä en aja puoli autoa tuon sisältä. Ja oikein pitkä täys. Sitten on se, missä Hirvonen vähän roikku kerran tuolla. Oikee hidas risteys. Tää ketään kotona. Mä koputan oveen nyt, katsotaan. Onks täällä ketään? Hei. Päivää. Me oltiin ensimmäisiä, kun älys silloin 95 tulla kysymään, että saako tähän tuoda sponsoriryhmän ja laittaa pienen teltan. Mä menin tuohon talolle silloin pyytää lupaa siihen ja siitä lähtien. Sitten mulla oli monta vuotta tässä oma VIP-teltta. 95 mä oon ollut täällä pyytämässä lupaa. Niin. Että saataisiko tulla. Me laitettiin pieni... Ja minähän annoin lupaa. Kyllä. Menitkin antamaan. Pieni teltta ja meillä oli joo, vaan sponsorit jo pyydetty tänne. Ja... Joo. No niin. Rakentakaa VIP-alue 20 hengelle ja tehkää vieraiden olo mukavaksi. No tuohan on just niin kuin palataan 30 vuotta taakse. Niin. Otetaan nyt tästä näin kyltit. Tiedätkö katsomo, hei? Tuoleista. Katselualue on nyt tonne. Mut miten nämä tuolit laittaa, että jengi voi istua niinku ulkopuolelle? Asetetaan rivi sille hollille, että mutoon voi sit siirrättää ne, kun on liian lähellä tietä. Mitäs noi kukat, hei? Mihin sä ne laitat, kun ei meillä ole muita pöytiä siellä? En mä tiedä, kuuluuko tää tähän ollenkaan. No laitetaan siihen, koska silloin se pysyy ryhdissä. Ei, tää on ihan väärä mittainen. Ei se mitään haittaa. Mulla on tässä idea valmiina. Jätetään se nyt vielä toistaiseksi hautumaan tää idea. Joo. Mulla ei ole nyt mitään ideaa tolle. Eikö se ole vähän hölmön näköistä, mutta... Ei oo, kun se on just hyvä, kun ne istuu kaikki tässä vierekkäin ja noniin vilkuttaa.
Kato. Jesari. Pidä kiinni, mä vähän työn. Noni. Näitä on ennenkin tehty, hei. Ja siitä poikki. Kyllä pysyy. No niin, mestarit. Vieraita tulossa kakaristoon. Jälleen kerran. Joo. Aika maltillisella settingillä. Mikä se oli tehtävänanto? Porukka ei vissiin hirveästi ole tulossa ja säätiedotus on luettu ilmeisen hyvin, kun ne on tuossa taivasalla. Kyllä. Joo, meillä on vaan eturiviporukkaa kutsuttu, että 20. Kaikki niin kuin, pääsee ihan eturiviin. Joo. Pari oleellista asiaa puuttuu. Ruokaa tulee tuolta ja mä järjestän vähän VIP-vieraita teille tähän, niin odottakaa pikkuhetki. Monena vuonna, kun tultiin ja meillä oli vieraita, tiedettiin, että ne on tässä, niin tultiin sitten silleen, että nuoteissa oli, että morjesta, ja sitten nostettiin käsi pystyyn. Vasen käsi ylös. Kato! Kantola, Kari ja Bastia ja Kas, ei, koska syödään. No nyt on oikein. Vähän sanoin, että meillä on vain eturivipaikkoja tarjolla tää. Se on nyt kyllä vähän vinossa hei toi. Älä. Moi. Nyt meni aika kauas. Moi. Sahakeli Endo. Tervetuloa VIPiin. Te pääsitte kaikki eturiviin, sen takia nämä on laitettu näin. Te näette nyt hyvin. Tästä on hyvä. Aleni on kohta tulossa. Niin. Sulla on ollut hyvä näkemys aikanaan, kun sä oot tähän tullut. Joo. Sitten sen jälkeen se meni Bastille täy. Niin, se oli 97 takaisin. Siihen periytyi sulle tää paikka. Se on nyt siis tänä vuonna varattu vaan 20 henkilöä. Niin, noin kuka? Mä meinasin kuka tuoda noin hei. Joo, me ajateltiin, että vähän kato VIPissä täytyy olla muutakin kuin eturivin paikat. Niin. Mä olin jo ottamassa, mutta Timppa sanoi, kun ei ole pöytiä mihin laittaa.